Moi vaan kaikille Meikäläinen Masteria, hei! Nyt kun mä kuvaan tätä, niin on kulunut yksi päivä siitä, kun mä avasin viimeksi näitä chestejä. Niin semmonen hauska juttu, että mä sain jostain syystä mun kuukautisen bonuksen niinku heti seuraavana päivänä uudestaan. Mä en tiedä mikä siinä on, onko se tarkoitettu, eikö se ole tarkoitettu, mutta joka tapauksessa mä kuvaan tän videon nyt. Heittä mä uppaan tän jonain päivänä, kun mä en ehtis muuten uppaamaan videota, niin sen takia... Joo, ei mitään, että vaan tiedätte, että tämä on kuvattu sitten seuraavana päivänä siitä, kun mä viimeksi kuvasin tän. Mutta joo, me saadaan tosiaan näitä avattua. Ja näitä mulla ei, tästä tulee nyt vähän lyhyempi, koska mä saan pelkästään avattua näitä. Ja mulla viimeksi sanottiin, että älä avaa vierekkäisiä, mutta mä itse en usko, että siinä olisi yhtään mitään väliä. Mutta mä nyt silti kuuntelen teitä. Jos täältä nyt tulee jotain sitten hyvää sillä, että mä aukesen randomilla näitä, niin se on sitten kiitän teitä. Mutta jos ei tule, niin sitten mä vaan jatkan vanhalla tavalla. Fleshhookkeja. Enderpearleja. Okei. Se oli ihan... No niin, löytyi legendaarista. Oliks mulla vielä yksi avattavana? Mulla on vielä yksi. Okei. Sieltä. Mieluoneita. No höh. No mutta sentään tuli tommosia Shadowwall Particles, jotka on luultavasti ihan hyviä. Nyt ostetaan nopea uusi. Ei päästään taas tänne sisälle. Kukaan muu ei pääse tänne. Hehehe. Jos saatais lisää, tai mä haluisin kyllä noita asusteita, mutta sentään löydettiin edes nyt jotain vähän edes hyvää. Edes jotain vähän hyvää. Tosta. Fleshhookkeja. No niin. Space Band. Nice. Ei sen jälkeen... No tästä otetaan vierestä. Boom. No okei, siitä ei tullut mitään. No, mut saatiin Space Bandsit. Ja oliks mulla vielä yksi? En mä tiedä. No. Mistä mä muuten otan damagea? Mä hitataan Fleshhookilla. Okei. No se ei oo kovin kiva. No toi ehti nyt ottaa ton mun ensin. Mennään sitten muualla aukaseen. Tuolkin on joku aukaisemassa. Mä olisin myös voinut vaan vaihtaa lobbyyn, mutta... Okei, no mä vaihdan... mä vaihdan lobbyyn. Tonne. Saadaanko täällä avata rauhassa? No niin, se oli kiva juttu se. Noin. Tosiaan tää on meidän viimeinen, mitä meillä nyt on. Elikkä avataan tämä huolella. Mä otan tosta ton, mikä tuli viimeisenä. Sitten mä otan tosta ton. Ja sitten ton. No siitä ei kyllä tullut yhtään mitään. Mut hei, me saatiin kyllä Eikö oliks meillä vielä yksi? Meillä on vielä yksi. Mä jostain syystä aina ajattelen, että mulla olisi vaan niinku kolme. No ei sieltä silti mitään hyvää tullut. No mutta joo, kumminkin. Mä voisin nytten tsekata, että miten näyttää. Elikkä Particles on tuolla. Mä sain nämä. Miltäs tää näyttää? No okei, tää on... Tää on vaan tämmönen. Tää on ihan hirveen ruma. Tää mun Bloodhelixi on paljon hienompi. Mikä mulla siis on... Hei, mikä tää on? Legendary Aura. Eiku ai niin, koska tää tulee VIPin mukana. Joo, Tää on tämmönen. Tää on ihan nätti. Mä en edes tajunnut, että mulla on tämmönen kanssa. Ja sitten Morfeista mä tiesin, että mulla on se lohikär... Vai onko se pet... Mountien, mä tiedä. Sitten se oli kostumesissa mun Space Bandsit. Wow! Kattokaas nyt. Wow. On kyllä swagia. No niin, nyt on sitten Mindplexissä swagia, että ei siinä mitään, mutta hei, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsit, niin muistakaa painaa tykkäysnappeja tililtä kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi.